Yhdysvaltojen entistä presidentti Donald Trumpia ammuttiin. Hän pelastui täpärästi salamurhalta, mutta salaliittoteorian mukaan tämä oli lavastettu. Mistä salaliittoteoriasta on kyse? Tämä on 8 minuuttia. Tervetuloa Marko Hampuja. Kiitos. Olet tutkinut politiikan salaliittoteorioita. Millaista salaliittoteoria tällä hetkellä pyöritellään Yhdysvalloissa Donald Trumpin murheyrityksen jälkeen? Joo, siellä on ja käynnistyi hyvin nopeasti tämän murhayrityksen jälkeen tämmöinen erilaisten salaliittoteorioiden vyöry oikeastaan jo ensimmäisten tuntien aikana ja sitten varsinkin ensimmäisen päivän aikana. Ja siellä voi erottaa monenlaisia salaliittoteorioita, joita levittää erityyppiset poliittiset voimat ja liikkeet. Yhtäältä siellä voidaan erottaa tämmöisiä, voisi sanoa vähän vasemmistohenkisiä teorioita, joissa on esitetty, että tämä ampuminen olisi tämmöinen niin sanottu inside job, niin kuin sanotaan Yhdysvalloissa. Eli että tässä olisi ollut kyse siitä, että lavastetaan että Trumpin kampanjakoneisto tai häntä lähellä olevat voimat ovat itse lavastaneet tämän ampumisen, jotta saadaan Trump näyttämään vahvalta ja voimakkaalta ja jotain tämän tyyppistä. Mutta sitten oikeistoradikaaleissa ja sitten oikeistopopulistisissa piireissä taas on sitten levitelty tällaista teoriaa, että kaiken takana on esimerkiksi Biden, koska hän pelkäisi Trumpin voittoa ja tai sitten tämmöinen niin sanottu syvävaltio, eli tämä deep state, joka pitää Trumpia vastustajanaan, ja he olisivat sitten masinoineet tällaisen ampumisen saadakseen Trumpin ikään kuin pois pelistä. Kuinka sitten merkittävä tämä on sitten, tämä salaliittoteoria Yhdysvalloissa tällä hetkellä? No, valtaosa ihmisistähän, jos puhutaan tämmöistä poliittishenkisistä salaliittoteoriasta, valtaosa ihmisistä niihin mielipidetiedustelujen mukaan, tutkimusten mukaan ei usko, mutta siellä on niin kuin merkittävä ikään kuin osayleisö, joka uskoo tämmöisiin salaliittoteorioihin. Niitä on tutkittu erityyppisiä salaliittoteorioita. Että otetaan nyt esimerkkinä vaikka silloin, kun meillä oli tämä koronavirus, niin monissa länsimaissa niin semmoinen noin 15-25% ihmisistä uskoo esimerkiksi, että tämä on laboratoriossa kehitetty virus. Eli suhteellisen merkittävä osa väestöstä uskoo erityyppisiin salaliittokehitelmiin ja heillä on niin kuin semmoinen mentaliteetti jo valmiiksi epäillä kaikkea, mitä ikään kuin viranomaiset ja tämmöisten niin kuin vallitsevien tiedontuotannon instituutioiden edustajat esittää. Eli siellä on tämmöinen merkittävä osa ihmistä, jotka uskoo näihin, mutta ei toki suurin osa. Ketkä ovat siis otollista yleisöä salaliittoteorioille? Joo, no sitä on tutkittu monilla alalla. Esimerkiksi psykologit on tutkinut sitä, että minkä tyyppinen persoonallisuuden rakenne tekee ihmisestä otollista yleisöä salaliittoteorialle. Mutta näin yhteiskuntatieteessä tai tutkimuksessa, jota mä itse edustan, niin voidaan havaita, että salaliittoteoriat vetoo erityisesti sellaisia ihmisiä, jotka tuntee jo valmiiksi syystä tai toisesta epäluuloa niin kuin vallitsevia liberaalidemokraattisia instituutioita kohtaan, niin kuin tiedettä, valtapuolueita, mediaa, valtavirta mediaa kohtaan. Että tämmöinen yleisö, joka syystä tai toisesta suhtautuu hyvin epäille niin kuin vallitseviin liberaalidemokraattisiin instituutioihin, niin heihin tämä salaliittoajattelu vetoaa. Tarkoitatko sitä, että jos ihminen on liberaalidemokraatti, niin hänkin ei ole otollista yleisöä? No ei, koska he ikään kuin ajattelee, että puutteineenkin tämä yhteiskunta on niin kuin suhteellisen rationaalisesti järkevästi organisoitunut ja toimii niin kuin yhteiseksi hyväksi, mutta sellaiset ihmiset sekä vasemmalla laidalla että oikealla laidalla, jotka suhtautuu epäille, joilla on vaikka kokemuksia syrjityksi tulemisesta tai siitä, että heidän ajattelutapansa ei saa vastakaikua vaikkapa päämedioissa, niin he tuntevat sitten erityistä vetoa näihin salaliittoteorioihin. Eikö se ole nyt sitten, kun puhutaan just nimenomaan Donald Trumpin murheyrityksestä, niin eikö se sitten nämä vasemmisto ajattelee näin, että se on vaan niin kuin lavastettu? No se sekä vasemmisto että oikeisto, että nythän näissä isoissa somepalveluissa raportoitiin, että juuri tämä termi lavastettu, staged, nousi niin kuin tämmöiseksi suosituimmaksi hakutermiksi heti tämän Trumpin salamurhayrityksen jälkeen. Mutta tosiaan sitä on molemmilla laidoilla, ja voisi väittää, että vaikka sitä esiintyy molemmilla ikään kuin poliittisen avaruuden molemmilla laidoilla tätä salaliittoajattelutaipumusta, niin aika paljon se kyllä linkittyy nykyisin siitä syystä, että oikeistopopulistit on ollut niin vahvoilla tässä parin vuosikymmenen aikana, niin erityisesti sitten siellä laidalla sitä salaliittoa
teoriaa kehittelyä, niin esiintyi tosi paljon. Mutta puhutaan Donald Trumpin niin kuin murhayrityksestä, niin onko se taas sellainen yksittäinen henkilö, joka on vain niin kuin päättänyt ampumaan presidentin ehdokkaaksi? Miten pitäisi tällaista reagoa? Salaliittoteorioiden luonne on se, että kylvetään epäilystä. Sanotaan, että tässä on jotain mätää, tämä haisee tämä asia, ja sitten riittää se, että esittää kaikenlaista epäilystä, koska se ruokkii juuri tätä epäilystä sitten näitä vallitsevia instituutioita kohtaan. Että täällä on meneillään jotain. Se niin kuin riittää eleenä ikään kuin salaliittoteorialle kylvää tämmöistä epäluuloa, ja mehän ei tiedetä tässä vaiheessa, että muuta kuin jotain tästä tekijästä. Kerro esimerkiksi aiemmista kokemuksista. Mikä kaikkien hauskin tai tapahtumin, mitä sä olet ikinä nähnyt salaliittoteorian näkökulmasta? No, siellä on paljonkin, että ne on nämä äärimmäisimmät salaliittoteoriat, mitä on liikkeellä, ne on sangen hämmästyttäviä, voisiko sanoa mielikuvituksellisuudessa ja tämmöisessä kekseliäisyydessään, että tämä niin sanottu QAnon salaliittoteoria, niin siihen liittyy sangen uskomattomia piirteitä, ja sehän verso tällaisesta niin sanotusta Pizzagate-salaliittoteoriasta, joka siis väittää, joka syntyi Yhdysvalloissa tuossa viime vuosikymmenen puolivälissä, että alettiin somessa siellä levittämään, siis ajatus, että demokraattin johto pyörittäisi tämmöistä ihmiskauppaa ja pedofiliarinkiä, jonka pesäpaikkana olisi tämmöinen yksi pizzaketju, että siis tämmöisetkin täysin epäuskottavilta kuulostavat kehitelmät, niin ne voi saavuttaa kuitenkin sellaisissa ihmisissä ja ryhmissä niin kuin vastakaikua, joilla on taipumus uskoa tämmöiseen. Kiitos Marko Ampuja tästä haastattelusta. Kiitos. Ja tämä oli 8 minuuttia. Huomiseen.